sinä aika kova ajaja vaan. En ole. Jos mulla on savokypärä, niin sitten voit hattua nostaa. Ai niin. Silloin tosi motoristi tai kovaa semmonen ajaa avokypärällä. Niin. Aivan. Mihinkäs ollaan matkalla nyt? Karasjoki ja sitten Suomen puolelle. No niin. Eli kotia lähettiin. Joo. Siellä on niin kauhea keli tulossa. YR, NO-laki, niin kaikki Finnmarkissa linkuttaa punaista. Niin oli sitten niitä varoituskolmioita siellä. Niin. Niin ja sitten se saamen mies sanoi siinä huoltoaseman pihalla, kun tehtiin lähtöä, että niin. Sinne nyt ei kannata mennä, että parempi valinta on tämä Karikasniemen tie. Joo vai? No ei sitten muuta kuin ajaa vain somasti ja turvallista matkaa. Joo. Täällähän on niin paljon moottoripyöriä, että joku voi sulla, että täällä on kokkoutuminen. Paljon mä olen. Ootas, nyt pitää laskea ihan nää pyörät. Ootapas. Mä menin jo sekaisin, kun tuolla on yksi. Oota, yksi, kaksi. Monta kymmentä. Jokos mä laskin ton hetkinen. Ootapas, taas menin sekaisin. Pitää mennä tänne. Mäpäs lasken täältä kauempaa, niin pysyy niinku hanskassa tää paremmin. Yksi. No ei näitä ollut kuin kaksi. Mä katson ensin, niitä on neljä. Mut se varmaan johtuu siitä, kun on niin kylmä ja sumea tää okulari tässä kamerassa, että... Tuo on kato peräkärri tuolla, tähän mä niinku luulin kolmanneksi pyörästä tota... Mut se oli tuo traileri tuolla tai tuo vaan. Tuolta tulossa ja tonne menossa ja me ei mentykään sitten tonne, kun mitä kun oli niitä varoituskolmioita ja kaikenlaisia siellä YR-sivulla. Mehän lähdettiin seuraamaan riekon jälkiä tuossa. Niin. Eihän me lähetä, kun jos ei riekkokin vaihtaa suuntaan, niin ilman muuta tuonne. Joo, kyllä me lähemme tuonne nyt. Tässä on nyt 98 kilometriä tämmöstä mukavaa. Ei niin hirveä lumista tietä verrattuna mitä se oli aamulla tossa, kun mehän aamulla ajettiin se ensimmäinen tunti, niin oltiin tultu justiin nippanappa Norjan puolelle, eli 20 kilometriä about tiedolle. Vähän hiassa se matkan teko. Mutta jospa se nyt tästä lähtis paremmin kulkee, että mä näen kun tuota... Tässä on aura-auto tänään varmaan mennyt jossain vaiheessa aamuyöllä. Tai aamuyöllä vaan, nythän kohta kello on jo 10 ja käypi. Niin tuota, siellä kun oltiin siellä Statoilin huoltamolla, niin se saattoi sillä aikaa pyyhkästä. Ja jos kotikatsojat ihmettelet, että mikä punavalo tuolla kiiluu, niin tämä on ihan sen takia vain, että mä näen, että nyt on penkinlämpäri päällä ja tuota niin, takapuoli kuumottaa aina, kun tuo on punaisena. Se johtuu siitä. Mutta nyt tulee auto tuolta, niin täytyy meidän pikkasen antaa tilaa myös hänelle. Paistetaan sen verran, että pääsee auto menemään. Johan ne painaa. Viime treikka kulkee ne takakenossa. Joo, kyllä niitä kertyy vain. Eli jäämuodostus on tällä kelillä huomattavaa. Tuossa justiin Jari huomasi, että Touratekin keskituki on semmonen vähän huonosti suunniteltu, että se kerää jäätä nytten tämmöisellä kelillä, että on tämä... Ei nyt pakkasta ole paljon, mutta tämä lumisade tekee niin, että se jäämuodostus lisääntyy. -8 on tässä vaan ja itäkaakko 2 tällä kertaa. No niin, kerropa nyt raporttia taas tässä, kun ei ole vähän aikaa kysyttykään, että miltä se nyt tuntuu tämä talviajo ja sitten lakana reenihän meillä oli tuossa aamulla tuo
kyllä tämä antaa muuttunut valkeaksi tieksi. Ja näitähän me lähdettiin täällä. Täällä on kuullut aivan sama mihin käsin kääntyy, niin valkeata tietä. Maantietä piisaa. Niin, valkeata. Kyllä. Mitä tämäkin on? Se vain. Soma on tässä jutailla nyt sitten, että tuo Ilta-Sanomat mun täytyy muistaa, muuten on taas ajohousut tulessa, että taas tuli vähän semmoista palaneen hajua tuossa matkalla. Huomasin, että meinas tuo olla tuo poron taljakin tulessa, autokin tulleita. Jaha, täällä tehdään empiirissä tutkimustyötä, että mikä siihen nyt tuli siihen tiehen? Näkee, että tässä vaikka näyttää, että olisi asfaltti tullut, mutta tässä on pelkkää jäätä. Se on jäähän kairannut kuule pitkiä viiltoja, kun takarenka lähti pyörimään tyhjää. Niin siihen tiet aina vähän väliä tuommoisia tutkimusjuttuja tässä. Niin. Mutta eikö tää hiasta... Tien kuntoa, valkeata. Tietä lähdettiin etsimään. Mutta eikö tää hiasta matkantekoa aina, kun sitten pitää tulla tarkastamaan näitä jälkiä myös? Että... Eihän mulla jäniksen selässä, mulla on pemareitten selässä. No se on kyllä totta. Joo, eihän tässä nyt mitään aikataulua ole meillä. Että. Kello kyllä, että siellä on tuntuvissa. Joo, mulla noissa sumareissa oli 100 wattin polttimut, mutta mä en muista, onko tuo toinen enää. Eiku vai, onko mä senkin nyt sitten vai? Kato, kun niitähän saa nyt 100 wattin polttimoita. Mutta en minä tiedä, ei sinä kyllä silmin nähä mitään eroa ollut, oliko se 100 vai 65. Joo, pitää laittaa johoutua. Niinhän se. Johoothan se yleensä on se rajoittava tekijä. Ja reilellä pitää ilman muuta ottaa, että... Kyllä se on niin keltainen tuo päälampu, että kyllä voi hyvän aikaa vertaa noihin... Kiinan valmisteisiin. Mitä meidän 20 000 euroa tuu? 08, niin kyllä se silloin olisi maksanut sen 20 000 euroa. Ja sinulla on ihan uusi tämä nelikko. No se on 2-tahtikone kyllä. Ai, näytti vaan niin, että on. Ei, kyllä se on 2-tahtikone. Mutta tuore on. No joo. Täällä on kunnon räpylä, että pääsee. Ja se 2 markkaa kulkee. No en tiedä. On niin kapea pieni penkki, että sporttikelkkahan tämä on. Ei tällä työhommia tehdä. Kyllä se työhommiin on ihan tarkoitus. Onko? Työkelkka on 4-metrinen matto, vakuutusyhtiön mukaan työkelkka. Joo. Joo, kato, en mie näistä ymmärrä, kun mie tiedän vaan, että se on kylmää hommaa ajalla. Ei ole peräkoukkoa. Ei siinä tuli väärä koukku, sitä vaihtaa. Työkalukki tuon. Joo, mun saava tuttu, että Lihkolas Otaja ja Perri Mätki. No niin, kiitos vain. Me ei paljon sitä ymmärretty, mutta siitä tuli varmaan hyvä matka toivotuksesta. Hyvää matkaa ja niin tuota uutta vuotta. Joo. Suomenen. Sitten pysähdyn varmaan jossain vaiheessa ottaa tuon peikin lämmittimen pois, kun alkaa liekki toivottaa. Mitä? Pistokesta tuossa. Väkeisellä. Kolmonen. Aika hyvää valoa se on. Nonni! Vaan mitenkäs se nyt on kuule, kun tässä mä nyt on katsellut tätä hommaa ja yhä enempi ja enempi vaan alkaa tuntuu siltä, että ei tää mikään niinku tourinkin ollutkaan, vaan tää on niinku enempi tämmönen ajoneuvon käsittely- ja hallintakurssi. Tää oikeastaan kurssi tarjotin käyty läpi melkein kokonaan, niin mitä sä nyt oot mieltä tästä asiasta? Kyllä se juuri sitä on, että tästä ei ole puuttunut oikeastaan rentäisaa. Kun minusta tuntuu, että tässä on nyt käyty läpi ainakin tämä lakana ajo 4 ja 5. Sitten vastatuuli ajo 6. Etune hallitusti alta pois. 6, 7 ja 8C. Ja sitten ennen kaikkea tuo, mikä se olikaan, pimeä ajokurssit 11, 13, Bertta ja 15. Jäikö siitä joku puuttuu? Eiköhän ne taisi.
Kaamosajo, kaamosajo. Olisiko tämä yhdellä sanalla kaamosajo? Niin, ja sitten tämä tietenkin tämä aja pyryssä oikein 8 ja 7. Niin. Siinä järjestyksessä mehän otettiin heti aamu. Pitkäksi. Maltti on valttia. Tässä on tiellä sen verran, olisiko pari senttiä lunta, niin mullakin lähtee jo eturengas paikka paikoin liiraamaan. Aivan niin kuin vesiluisussa menisi, kun se menee tuossa lumeen päin. Nastat ei pure ennä. Täällä on pitemmät nastat. Ei ajanutkaan. Sinne se painaa menemään. Pitäisikö minun lähteä perhään? Kannattekö se? No ainahan se kannattaa.